iso joki eteläisellä Pohjanmaalla on joutunut koko maan huomion kohteeksi kuluneiden kuukausien aikana. 17-vuotiaan Neitosen Kyllikki Saaren kotitalossa jatkuvat arkiset aherrukset surun ja odotuksen keskellä. Isä, äiti, kolme sisarta ja kaksi veljiä toivovat suuren yleisön kerralla, että viranomaisten ponnistukset johtaisivat tulokseen, petomaisen murhaajan pidätykseen. 17-vuotias Kyllikki Saari katosi kotimatkallaan hengellisestä tilaisuudesta Isojoella toukokuussa vuonna 1953. Hänen ruuminsa löytyi suohaudasta vasta 5 kuukautta myöhemmin. Kyllikin kohtaloa ei ole saatu selvitettyä, vaikka teorioita on kymmenittäin. Yksi niistä julkaistiin kirjana joulukuussa, kun Reino Ojanperä antoi muistiinpanonsa kustantajan käyttöön. Konttoripihan kaartaa musta henkilöauto, jonka ratissa istuu auton omistaja sähkömies Keijo Lata. Kuinka moni olisi halunnut ratkaista tämän tehtävän? Jokaisella oli oma murhaaja. Niin. Ja niitä oli kymmenkunta sitten tämän minun asian lisäksi, mutta ne näytöthän puuttu kokonaan. Liian paljon tosiasioita on tullut esille silloin minun ystävien tutkimuksen kautta. Liian monta palasta passasi yhteen. Kirjassa esitellään yksi mahdollinen tapahtumien kulku. Sen mukaan auto törmäsi maantiellä pyöräilleeseen Kyllikkiin. Auton ajaja säikähti niin paljon, että päätti kahden matkustajansa kanssa salata onnettomuuden. Miehet olivat Isojoella sattumalta, ohikulkumatkalla työmaalleen satojen kilometrien päähän Paalaan. Kaikkihan he olivat vielä voimalaitostyömaalla sähkömiehiä ja asuivat samassa paraakissa kolmestaan. Että ne olivat niin samassa veneessä sitten siinä myöskin tämän tapaturman takia. Kuinka sinä tunsit heidät? Hyvin, hyvin. Koska niitä päivittäin näki. Minä olin varastomiehenä, 16-vuotias, ja he haki sieltä tarvikkeita, niin minä tulin siinä hyvinkin tuntemaan. Raan murhan tapahtumapaikka Isojoelta Kauhajoelle johtavan maantien varrella yksinäisellä metsätaipaleella on joutunut suoranaisen kansainvaelluksen kohteeksi. Paikalle, josta Kyllikki Saaren ruumis lähes 5 kuukautta katoamisen jälkeen löydettiin maahan peitettynä, on nyt muodostunut polku tuhansien jalkojen painamana. Löytöpaikka sijaitsee noin 150 metrin etäisyydellä maantiestä. Kyllikin tapaus ei ole siis haihtunut aikalaistenkaan mielistä, mutta se kiinnostaa uusiakin sukupolvia. Tässä tämä löytöpaikka on. 19-vuotiaan Jesse Mäntysalon käsitys tapahtumien kulusta on hyvin erilainen. Hän on tutkinut tapausta muun muassa jututtamalla aikalaispoliiseja, ja tämä teoria olikin esillä jo 50-luvulla. No, syyllinen oli 30-40 välillä oleva työmies, asui suhteellisen lähellä tätä tapahtumapaikkaa. Tunsi nämä maastot. On hyvin vahva olettamus, että tämä murhaaja ja näiden tavaroiden ja uhrin kätkiä ei ollut sama henkilö. Hautajaispäivän aamuna surutalossa vietetään lyhyt hartaushetki. Tapauksen uutisointi oli kirjavaa. Erilaiset huhut ja epäiltyjen nimet painettiin surutta lehtiin. Mediakohun seurauksena hautajaisiin osallistui 25 000 ihmistä. Vainajan arkku nostetaan autoon, jossa seuraavat mukana lähimmät omaiset, ja joka suuntaa kulkunsa Isojoen kirkkoa kohti. Miksi sitten juuri tämä tapaus nousi vuosikymmenten legendaksi? Tämmöisiä tapauksia ei ollut. Mutta se oli vähän niin kuin sanotaan ensimmäinen. Yli 25 000 ihmistä on kokoontunut kirkon vaiheille seuraamaan Kyllikki Saaren viimeistä matkaa. Isojoen kirkkoherra Yrjö Alaopas siunaa vainajan viimeiseen lepoon. Sitten kun hän oli vielä tulossa nuorison seuroista, niin se tuntui ihmisistä, että se on väärin. Kyllikki Saaren valkopukuiset rippikoulutoverit kantavat seppeleet ja kukat kirkosta, minkä jälkeen arkku siirretään temppelistä laskettavaksi haudan lepoon. Ratkaisua jo löytynyt ja
huhuja ja teorioita riittää, mutta totuutta ei tiedetä ja se varmasti kiehtoo. Toivoisin tietysti, että joku piste tälle tapaukselle saataisiin. Kyllikin Saareltahan katosi virsikirja, rahakukkaro, sitten tämmöinen rannekello, joitakin vaatekappaleita. Että jos ne vielä jostain jonkun talon vintiltä tai muualta esimerkiksi löytyisi, niin ehkä pystyttäisiin johonkin henkilöön yhdistämään. Reino ja Jesse ovat molemmat haastatelleet aikalaisia, käyneet tapahtumapaikoilla, seuranneet uutisointia ja muiden tutkimuksia ja päätyneet hyvin erilaisiin teorioihin. Yhdestä asiasta he ovat silti samaa mieltä. Ei tästä enää ketään syytteeseen saada, että se on päivänselvä asia. Se on ratkaisematon.